Tänään me tehdään 2 vesihaastetta, joista toinen on se älä naura haaste, jossa toinen ottaa suun täyteen vettä ja toisella on 30 sekuntia, itse asiassa voisi saada muuta. 30 sekuntia aikaa naurattaa sitä toista ja koittaa saada se sulkea vedet pois sieltä suusta. Ja toinen on se, että yrittää ottaa sen omenan sieltä vesiämpäristä. Just niin. Mut me tehdään nyt eka tää. Älä naurata. Just se. Ja sä voit ottaa nyt sen suun täyteen vettä. Ja No mä sylkäsin sitä. Ja me tehdään niin monta kertaa tää, kun tätä vettä riittää, kun meillä on vaan tää yksi lasi tai muki. aina kun mä koitan miettiä, että on hauska. Et sä saa? Saampas. Vittu! Tää rake heti täällä vettä pellolla. Onnistuis mä nyt heti? Onnistuis mä? Sitä meni mun nenääkin. No niin mä taisin onnistua heti. Käynnistit koko aika kyllä. Parat vaan sit käynnistu, kun mä... Hei, ei vielä. Mitä mä apua? Mitä kivaa mä keksin. Näytä kieltä. Jooko. Näytät vähän myyrältä. Mut muistatko sen naisen? Tai mummo, joka istui sun viereen. Jolla kasvoi parta. Ja oli roikkutissit. Sä veit. Mua naurattaa enemmän kuin sua. Hei, on mennyt jo yli. Siis... Mä en saanut nyt pistettä. Älä! Mä en halua enää, mulla on vettä nenässä. Otappa nyt sitä vettä vaan kiltisti. Terveet. Hatsi. No niin, otappa nyt sitä vettä sieltä. Mulla on 1 piste. Otettaas. Tässä on 10 sekuntia mennyt ja sä naurat ja mitä sen kummempaa syytä. Mitä jos mä sanon nyt, että muistelepa itse sitä karvaa, kun mä raukotin sitä mummeliä siinä bussipysäkillä. 2 pistettä. Mulla menee vaan 25 sekuntia. Ei osaa kakkaa. No niin. Kyllä. Selkäsit nää huiville. Jes, 1 piste. Ei vittu. Nyt se on 2-1. Tästä tulee ehkä... 2 vuoroa vielä. Ei kun ehkä 1 vuoro molemmat. Ota nyt iso suuli, niin saadaan kunnon räkäsy tuolla. No niin, ota parasta. Mä join tota vähän. Ota nyt sitä sitten suuhunkin sieltä. Niin, sitten alkoi. Sä sanot mulle, että mä näytän vähän myyrältä. Onko tuplajuusto siellä? 3 pistettä. Eli siinä meni 13 sekuntia. Mulla tulee taas nenästä vettä. Mulla tuttuu. Saa nyt ottaa nää loput. Joo. Yes. Sitten mä alkaa heti naurattaa. 2-3. Ja se loppui siihen ja mä voitin totta kai. Sulla menee vain 11 sekuntia tuohon edelliseen. Sitten Me tehdään se. omppuhaaste. Omena. Pom pom pom. Mä pidetään tässä pieni valmistelutauko. Joo. Kohta. No niin, nyt tää jatkuu täällä omenahaasteella ja
Seppa on ensimmäisenä koittamassa. Se on. Etti. Nyt on... Joo, sieltä se tuli. Aika hyvä aika. Nyt taas pieni tauko, kun mä otan vuoron vastaan. Nähdään taas kohta.